Hei kaikille ja lämpimästi tervetuloa tänne meidän Hyvä Arki-hankkeen päätösseminaariin. Mä oon Anne Salovaara-Kero ja Mieli Pohjanmaan mielenterveys ry:n johtaja. Meillä on tässä pian 8 vuotta yhdessä Jyväskylän yliopiston tutkijaporukan kanssa kehitetty ennaltaehkäiseviä malleja, jotta meidän lapset ja nuoret voisivat voida paremmin. Ja tämän pitkän yhteistyön tuloksena niin me tullaan tänään esittelemään eri malleja ja saatte tietoja, mitä siellä on vuosien varrella kehitetty. Ohjelma tänään tulee menemään silvissiin, että meillä on hetken päästä opetusministeri Anders Adlercreutzin terveiset. Hän on itse Islannissa Reykjavikissa ja tulee videolinkin kautta. Sen jälkeen me tullaan kuulemaan Joonas Turtonen, rikosylikonstaapeli ja sosiaaliohjaaja Terhi Herralaa tuolta poliisista kertomassa nuorisorikollisuuden ennaltaehkäisystä ja Ankkuri-toiminnasta. Tämän jälkeen saamme kuulla Raimo Lappalaista ja Päivi Lappalaista Jyväskylän yliopistosta aiheessa työkaluja nuorten haasteisiin tarttumiseen. Ja lopussa kerromme sitten tämän meidän hankkeidemme kehitystyöstä ja minkälaisia tuloksia ollaan saatu. Toivotan teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi ja sitten tänne tulee tämmöinen QR-koodi ja tämän koodin kautta te pystytte esittämään kysymyksiä tämän striimauksen aikana. Siellä löytyy oma kohta poliisille, oma Maijulle, oma Raimolle ja Päiville. Eli sinne voitte esittää kysymyksiä, joihin sitten jälkikäteen vastaamme seminaarin aikana. Mutta ei sen kummemmin tässä. Me lähdetään eteenpäin striimauksen kanssa, joka muuten sitten tallennetaan, eli tämä voi katsoa myöhemmin sitten meidän nettisivuilta. Mutta ensimmäisenä nytten opetusministeri Anders Adlercreutzin terveiset sinne koulumaailmaan. Hyvät opettajat, hyvät kuulijat. Olen iloinen, että sain mahdollisuuden lähettää teille tervehdykseen, kun kokoonnutte tänään keskustelemaan hyvin tärkeästä asiasta, nuorten hyvinvoinnista. Itse olen tällä hetkellä täällä Islannissa Pohjoismaiden neuvoston istunnossa ja myös täällä olemme keskustelleet nuorten hyvinvoinnista. Tätä aihetta painotamme myös ensi vuonna, kun Suomi toimii Pohjoismaisen ministerineuvoston puheenjohtajana. Avain menestyvään ja kilpailukykyiseen Suomeen on hyvinvoiva väestö. Tiedämme, että tänään liian moni kärsii mielenterveysongelmista, ja tähän meidän on yhteiskuntana suhtauduttava vakavasti. Lasten ja nuorten hyvinvointi, se on monen eri asian yhteistulos. He tarvitsevat mahdollisuuden korkeatasoiseen koulutukseen, merkitykselliseen vapaa-ajan toimintaan, mutta myös työllisyys- ja terveyspalveluihin. Asioiden pitää toimia. Hallinnon eri yksiköiden välisen yhteistyön pitää toimia ja avun saaminen silloin, kun sitä tarvitsee, sekä avun saaminen ajoissa. Teidän pitäisi olla itsestäänselvyys. Lasten ja nuorten hyvinvoinnin vahvistaminen sekä se, että asioihin puututaan nopeasti tarpeen tullen, on koko yhteiskuntamme asia. Siksi tekemänne työ on niin tärkeä. Hallitus tekee nyt useita toimenpiteitä, joilla pyritään vahvistamaan nuorten mielenterveyttä. Haluamme nähdä matalan kynnyksen mielenterveyspalveluja ja monet niitä tukevat toimet ovat nyt etenemässä. Panostamme myös lasten ja nuorten terapiatakuuseen. Apua on saatava kuukauden sisällä. Psykoterapiakoulutus muutetaan myös kaksivaiheiseksi, jossa ensimmäinen vaihe tulee olemaan ilmainen. Opetusministerinä haluan todeta, että panostukset kouluun ja koulutukseen ne myös vahvistavat lasten ja nuorten hyvinvointia. Me kaikki tiedämme, että valtion talouden tilanne on haastava ja että leikkaukset valitettavasti ovat sekä vaikeita että välttämättömiä. Mutta olen kuitenkin tässä tilanteessa iloinen siitä, että hallitus on päättänyt panostaa koulutukseen. Peruskoulutusta vahvistetaan 200 miljoonalla eurolla hallituskauden loppuun mennessä. Lapsilla ja nuorilla heillä on oikeus opiskeluun turvallisessa ympäristössä. Siksi teemme tämän hallituskauden aikana työtä myös esimerkiksi kiusaamisen ehkäisemiseksi. Ministeriössäni on myös paraikaa valmisteilla tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden kehittämisohjelma, joka koskee koko koulutusjärjestelmää. Lasten ja nuorten hyvinvointi, se on yhteinen asiamme. Poliitikkoina teemme tiettyjä toimia ja yritämme tehdä ne oikein.
Mutta aina asiat eivät mene niin, ja olen kiitollinen siitä suorasta palautteesta, jota monet teistäkin ovat minulle antaneet. Se on toivottua ja tervetullutta. Teidän työnne, se on uskomattoman tärkeää, ja haluan kiittää teitä siitä suuresti. Tiedän, että työnne on vaativaa ja voi joskus tuntua ylipääsemättömän haastavalta. Tiedän myös, että ette aina koe saavanne yhteiskunnalta kiitosta, vaikka teidän pitäisi. Haluan siis kiittää teitä paljon tekemästäni työstä. Kiitos. Ja toivotan teille antoisaa kokousta. Ja toivottavasti tapaamme pian. Lämmin kiitos opetusministerille siitä, että hän toi nämä terveiset tänne meidän yhteiseen seminaariin. Ja seuraavana minulla on ilo ja kunnia pyytää tänne paikalle Joonas Turtonen ja Terhi Herrala, jotka noin puoli tuntia käyvät meidän kanssaan yhdessä läpi nuorisorikollisuuden ennaltaehkäisystä. Tulen itse siirtymään täältä pois ja he pääsevät sitten esille. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Tervetuloa myös meidän puolesta. Eli minä olen Joonas Turtonen ja vastaan Pohjanmaan poliisilaitoksesta ennaltaehkäisevästä työstä ja olen myös Ankkuri-tiimin niin ryhmän johtaja. Ja työkaverina minulla ei ole oikeastaan muita poliiseja, mutta minulla on Terhi. Kyllä, eli toimin sitten Ankkuri-tiimissä täällä Pohjanmaan poliisilaitoksella sosiaaliohjaajana ja sijoituspaikka on tuolla lapsi- ja perhepalveluiden arviointitiimissä, mihin sitten ohjautuu lastensuojeluilmoitukset, mitä arvioidaan ja nimenomaan nämä nuorten tekemät rikokset ja päihdekäyttäytymiset ja muut. Joo, ja muutama sana voitaisiin varmaan sanoa tästä Ankkuri-toiminnasta, jos se ei ole kaikille tuttua, niin siinä avainsanana on tämä moniammatillisuus. Eli niin kuin viittasin tuossa, niin en tee sillä tavalla töitä, kollegat ei ole poliiseja, vaan ne on muita ammattiryhmiä. Sitten meidän tiimissä on Terhi sosiaaliohjaajana, sitten meillä on psyk-sairaanhoitaja Katariina ja sitten nuorisotyöntekijä. Ja yhdessä me sitten tavataan näitä meidän nuoria ja heidän perheitään. Ja siinä se pointti on oikeastaan se, että me ei niinkään keskitytä tai oikeastaan ollenkaan siihen rankaisemiseen ja rangaistuksen maksimoimiseen mitenkään, vaan seuraukset siitä itse teosta oikeastaan on aina vähän niin kuin sivulauseessa. Että siinä etsitään näitä keinovalikoimia ja niin sanotusti lääkkeitä, että kenellä meistä toimijoista on parhaat lääkkeet just sen nuoren tai sen perheen tukemiseen. Kyllä, ja näissä nimenomaan puhutaan siitä, että kun ollaan moniammatillinen tiimi, missä istuu eri ammattikunnista ammattilaisia, niin saadaan tavallaan sitten reagoitua siihen asiaan tarvittaessa aika matalalla kynnyksellä ja ilman viivettä, että onko sitten psykiatrisen sairaanhoitajan palveluiden tarvetta tai meidän lastensuojelun prosessiin sitten ohjautumista tai sovittelutoimistoa käytetään aika paljon meidän työssä, että paljon laitetaan juttuja sitten sovitteluun, että tavallaan se meidän tiimin etu on se, että pystytään reagoimaan ja toimimaan matalalla kynnyksellä. Ja tavallaan siihen ankkuriprosessiin pääseminen ei vaadi sitä, että siellä on tapahtunut rikos välttämättä, että vanhempi tai huolestunut ihminen tai opettaja tai kuka tahansa voi soittaa ja konsultoida ja kysyä neuvoja siitä, että mitä tilanteessa voitaisiin tehdä. Että nimenomaan ollaan viety sitä viestiä koulumaailmaankin, että matalalla kynnyksellä pitää ja saa ottaa yhteyttä meihin, että se on se ydin tässä meidän työssä. Joo, semmoinen, mikä valtavan usein kumminkin jossain niin kuin nousee esille, on se koulumaailmassa etenkin, mutta että myös niin kuin perheiden luota tulee se kysymys, että pitääkö olla niin kuin rikosilmoitus tehtynä. Niin kuin, että se rikosilmoitus olisi se pääsylippu sinne Ankkuri-toiminnan piiriin, niin kyse ei ole siitä, että näin ei ole, vaan myös ilman sitä rikosilmoitusta pystyy pääsemään ja asioimaan. Eli siinä me ollaan viety ja viestitetty koululle myös siitä, että se rikosilmoitushan on jokaisen subjektiivinen oikeus saada tehdä se, jos on näin, että kokee, että on tullut rikoksen uhriksi. Tai myös muutenkin oikeus pyytää poliisia tutkimaan, että onko jonkun rikoksen tunnusmerkistö, täyttyykö.
Mutta että kun puhutaan nimenomaan näiden lasten ja nuorten kanssa ja heidän elämästä, niin se rikosprosessi, niin se on vain äärettömän huono työkalu sen itse asian viemiseksi. Eli se rikosilmoitus sinällään ei tähtää oikeastaan missään vaiheessa niin kuin ratkaisujen löytämiseen, vaan se rikosilmoitus, sen poliisi on esitutkintaviranomainen ja poliisi silloin tutkii, että täyttyykö joku tietty rikos ja sitten siitä poliisi tekee mahdollisesti sen esitutkinnan ja sitten kun se esitutkinta on valmis, se lähetetään syyttäjälle syyteharkintaan ja syyttäjä sitten tekee omat kuvionsa siihen ja jos se sitten päätyy vielä käräjäoikeuteen, niin se on valtavan hidas prosessi, että on useasti sanonut, että jos me tänään saadaan rikosilmoitus meillä niin kuin tiimiin käsiteltäväksi, niin lumet on ehtinyt sulaa ennen kuin me saadaan se niin kuin tuolta käräjäoikeudesta pihalle se homma. Eli ankkuritiimin ja sen ankkuriprosessin, ja puhutaan niin kuin ankkuripuhuttelusta, niin sen ehdottomia tämmöisiä hyötyjä on se dynaamisuus ja me ollaan erittäin ketteriä siinä mielessä, että me pystytään nopeasti toimimaan ja löytämään myös ne oikeat väylät, että mitä kautta lähdetään viemään eteenpäin. Kyllä, ja tässä nimenomaan korostuu se, mitä koulujenkin kanssa paljon ollaan nyt saatu tätä yhteistyötä. Kauan ei olla vielä täällä ehditty toimimaan, että nyt noin 1,5 vuotta, mutta tavallaan se aika ollaan paljon koulujen kanssa tehty yhteistyötä ja tavallaan itse näen sen niin, että kouluissa on jo olemassa paljon osaamista ja ammattilaisia ja ihmisiä, ketkä toimii näiden nuorten kanssa päivittäin, että nimenomaan meidän tulokulma on se, että me halutaan tehdä yhdessä sitä työtä ja jalkaudutaan kouluihin ja tuetaan vaikeissa tilanteissa ja prosesseissa, että löydettäisiin niitä oikeita malleja toimia ja puuttua sit niihin sellaisiin tilanteisiin, mihin tarvetta on. Että jotenkin se tulokulma siitä, että aina niin kuin joku ulkopuolinen taho hoitaa asian tai tulee puhumaan tai kertomaan, miten pitää tehdä, niin se on ehkä vähän väärä. Että ajatellaan enemmänkin niin, että yhdessä tehdään sitä työtä. Joo, toki se on imartelevaa ajatella niin, että poliisiin on valtava luotto, että tulkaa te nyt sanomaan. Mutta että periaatteessa mun näkemys on se, että ei me loppuviimein sanota. Ehkä vaatteet sinällään on ainut, mikä eroaa sitten sen sanoman tuojan. Te olette kumminkin koulumaailmassa niitä ammattilaisia, te puljatte niiden lasten ja nuorten kanssa siellä joka päivä, te tunnette heidät aivan eri tasolla ja pystytte myös niin kuin reagoimaan yksilöllisiin eroihin, mitä jotkut tarvitsee eri tavalla rautalangasta taivutettua kuin toiset. Kyllä. Mutta hyvää palautetta ollaan siitä saatu, että kun ollaan koulujen kanssa sitten tehty yhteistyötä ja jalkauduttu ja soviteltu vaikeita tilanteita ja käytetään myös sitten yhteistyössä tätä Pohjanmaan sovittelutoimiston henkilökuntaa tarvittaessa usein kulkee meidän mukana, että tavallaan kyllähän ne on myös sit tehokkaita ne interventiot, kun ne on oikeanaikaisia, että sekin on se tärkeä asia siinä, että jos joku kiusaamistapaus nyt esimerkiksi on jatkunut vuosia siellä, niin kyllähän ne tavallaan se jälkipyykkikin on aina sit pidempää siinä, että mitä nopeampaa niihin päästään reagoimaan, niin sen tehokkaampaa se vaikuttavuuskin sitten on. Joo. Eritoten näiden nuorten kanssa, niin se tuore tavara, se on se tavallaan, mihinkä pitäisi niin kuin aina päästä kiinni sillä tavalla, että mun mielestä sosiaalipuolella teillä on se 7 päivää, jolloin teillä niin kuin lain puitteissa on aikaa reagoida. Poliisissa meillä ei ole muuta kuin semmoinen ympäripyöreästi sanottu, että niin suurin piirtein nopeasti kuin mahdollista. Mutta tälläkin hetkellä niin meillä on, voi sanoa suoraan, niin kuin vuosien jono siinä, että kuinka vanhoja juttuja, ja se ei ole tarkoituksenmukaista missään nimessä. Että siinäkin suhteessa mä näkisin sen niin kuin yhteistyön poliisin ja koulujen välillä. Mun mielestä siinä on, jotkut koulut on ottanut siitä niin kuin hyvin tiukan otteen sillä tavalla, että he hoitavat niitä asioita, jotka tapahtuu oppilaiden välillä koulua aikana koulussa, joka on selvästi sen niin kuin opetuksen piirissä, niin he ottavat sen hoitaakseen. Sitten toiset koulut voi olla myös niin, että vapaa-ajalla tapahtuvia, koska mutta että mun mielestä se velvoite tulee siitä ainakin, että kouluaikana tapahtuneen, niin
siinä niin se ensimmäinen semmoinen eväste tai mitä haluaisin tuoda esille on se, että koulussa tartutte siihen välittömästi, ettei se jää muhinoimaan se asia. Ja koska se aika on sitten kumminkin se, mikä tuo sitä pahoinvointia ja kasvattaa niitä kynnyksiä näillä nuorilla, jos ne tavallaan joutuu tulemaan ja joutuu kohtaamaan. Se voi olla väkivallan tekijän tai nöyryyttäjän tai muuta. Että mitä nopeammin siis päästään kiinni, niin sen parempi. Kyllä, ja myös tavallaan viesti sille nuorelle, että siihen puututaan välittömästi, että tavallaan tulee sitä auktoriteettiakin sit sieltä koulumaailmasta siinä, että kun on jotain tehnyt, niin silloin on seuraamuksia. Että tavallaan ei yritetä paikkailla sellaista, mitä pitää oikeasti hoitaa ja kohdata. Ja ylipäätään, jos nyt puhutaan nuorisorikollisuuden ehkäisystä, niin kyllähän siellä se syrjäytymisen ennaltaehkäisy on keskiössä muutenkin, että kun mietitään sitä, että mihin asioihin on hyvä reagoida siinä nuoren käyttäytymisessä, niin se, että on jo tapahtunut vaikka joku fyysinen pahoinpitely tai kontakti tai yhteenotto tai mikä nyt olisikaan, niin se on ollaan jo aika pitkällä. Että tavallaan se, mihin voi kiinnittää huomiota siinä nuoren käyttäytymisessä on se, että kaikki muukin ennen kuin jotakin tapahtuu, että poissaolot, päihteiden käyttö, terveydentila, että tavallaan se nuori on kokonaisuus, että ei yksittäiset asiat, että nimenomaan niitä sellaisia matalan kynnyksen signaaleja siitä nuoren käyttäytymisestä, että jos muuttuu radikaalisti yhtäkkiä, ei näy koulussa ja alkaa tulemaan myöhästymisiä tai mitä nyt sitten ikinä onkaan. Että ylipäätään tulee se tunne, kannattaa luottaa siihen omaan intuitioon siinä asiassa, että ammattilaisia kun olette, niin jotenkin se, että kun se huolikello alkaa soida, niin siinä kohtaa niinkö se yhteys vaikka meihin, niin voi olla sitten jo ratkaisevaa, että päästään tapaamaan sitä nuorta ja puhumaan vanhempien kanssa, että missä mennään. Joo. Semmoinen, mikä aika usein meiltä kysytään kanssa, että kouluilla on semmoinen käsitys usein, että jokaisesta narahduksesta niin pitäisi tavallaan tehdä se rikosilmoitus, mutta mun mielestä me keskustelin avin juristin kanssa tästä, ja mun mielestä se on aika yksiselitteinen kumminkin se linjaus siitä, että tämmöistä vähäistä suuremmat tapahtumat, niin niistä kirjataan rikosilmoitus. Eli oma tulkintani on ainakin se, että siellä oppilaat ottaa vaikka jostain pallosta tai mistä tahansa, ottaa yhteen ja vähän nyrkitkin jopa heiluu ja retuutetaan. Ja no, mun mielestä jo semmoinen, että semmoinen reipas poikapaini, niin se ei täytä sitä rikosilmoitustekovelvollisuutta. Että sitten tietenkin, jos puhutaan nöyryyttämisestä ja puhutaan väkivallasta ja silmittömästä väkivallasta, että usean henkilön toimesta käydään yhden avuttoman kimppuun, niin silloin ilman muuta. Mutta silloinkin mun mielestä tavallaan se rikosilmoitus voi olla siellä taustalla, että se on vaan sitten, että niin kuin osoitus sille nuorelle, että se rikosilmoitus tulee siinä, mutta että se ei ole kumminkaan se, mihinkä se koko toiminta, niin kuin kaikki fokus laitetaan, vaan niin kuin Terhi sanoi tässä, että se on niitä kaikkea muuta, niin kuin meidänkin jankkuripuhuttelussa me käydään ihan kotiin tuloajat, nukkumaan menoajat ja yhteiset ruokailut ja läksyjenteot ja kaikki ne. Ja tietenkin tässä nyt tullaan siihen vanhemmuuteen. Me aamulla oltiin tuolla VAMKilla puhumassa nuorten mielenterveys- ja päihdepäivillä, ja meillä taisi olla aiheena siellä tämmöinen niin kuin vanhemmattomuus, mutta se, että jotenkin niin kyllähän tässä keskiössä on se, että vanhemmat pitää saada tähän mukaan. Että tavallaan se niin myös koulumaailmassa tapahtuvat interventiot ja väliintulot vaatii sitä, että vanhemmat on siellä paikalla, koska kyllä se on se ydin, että jos vanhempi ei tavallaan sitoudu siihen yhteistyöhön, niin kyllä se nuori silloin saa aika omiin nimiin toimia tuolla ulkomaailmassa. Joo, se nyt tämän omankin poliisiuran aikana niin näen ja ajattelen niin, että loppuviimein niin ne nuoret on muuttunut aika vähän, että yhä edelleen ne testaa niitä omia rajojaan ja tapahtuu välillä ylilyöntejä, mutta että yhteiskunta on muuttunut aika paljon ja mun mielestä tämmöinen normittomuus tai se, että semmoinen asia, joka täysin on mun mielestä kadonnut meidän yhteiskunnastahan on se, että
vieraat tai joku muu kuin omat vanhemmat toruis tai jopa vähän kasvattaisi muita lapsia, niin semmoinen on täysin kadonnut. Ja se kyllä huomataan myös niin kuin meidän keskusteluissa näiden vanhempien kanssa, jotka on melkein voisi sanoa pääsääntöisesti, ne on ensimmäisenä kyseenalaistamassa, että millä asialla me soitetaan ja onko meillä todisteita sille. Että jotenkin ollaan aika lailla piikit ulospäin heti ja hyvinkin defensiivisiä sen suhteen. Niin, että ei oteta sitä niin kuin semmoista asennetta, että okei, että tämä selvitetään ja istutaan saman pöydän ääreen, vaan sieltä lähtee se puolustuskanta aika niin kuin nopeasti. Joo, ja nimenomaan yritetään painottaa aina, kun soitetaan tai pyydetään puhuttamiseen tuonne meidän tiloihin, niin sitä, että on myös nuoren oikeus saada tulla kertomaan siitä, että miten hän on kokenut sen tilanteen. Ja samalla oppii tällaisia perusasioita, että ihan vaan vuorovaikutuksessa olemista, mutta samalla myös sitten sitä vastuunkantoa siitä, että mitä on tapahtunut ja sitä, että sitä asiaa vaan selvitetään. Me sanotaan usein, että me ei syytetä ketään, että tässä vaiheessa poliisi ei syytä, vaan että me halutaan selvittää, me halutaan tavata. Halutaan tavata nuori, halutaan tavata vanhemmat tai aikuiset, ketä nuoren ympärillä on, että tavallaan se on semmoista kasvatuksellista yhteistyötä vanhemman kanssa nuoren hyväksi. Joo, ja samalla myös se, että puhutaan niistä asioista niiden oikeilla nimillä, koska sekin huomataan valtavan usein, että jos on erikoislapsi, on ADHD tai jotain muuta diagnoosia, niin kuinka herkästi piiloudutaan sen taakse, että se ikään kuin on sivuseikka se, mitä on tapahtunut tai mitä tämä Kalle Ville on tehnyt, vaan heti lähdetään siitä, että etsitään, että se diagnoosi on siellä se syy. Kun meillä taas ei, tai mun ajatusmaailmassa se voi olla selittävä tekijä, mutta mun mielestä se on valtava karhunpalvelus myös sille Kalle Villelle opettaa hänelle, että hän voi tehdä oikeastaan mitä vaan, koska hänellä kumminkin on se ADHD, jolla se selitetään. Kyllä mun mielestä niin, me ollaan kaikki erilaisia, me ollaan omat haasteemme, mutta yhtä lailla meitä yhdistää yhteiset pelisäännöt ja me joudutaan muutenkin elämään yhdessä yhteiskunnassa. Että jos sä 13-vuotiaasta asti niin kuulet aina, että joo, sä voit tehdä näin, mutta että siihen löytyy aina se syy ilman, että siihen pureudutaan, niin silloin mun mielestä me ollaan väärillä teillä. Kyllä, ja nimenomaan, että ajattelee sitä, että tämmöinen tavallaan ADHD-lapsi tai erityislapsi niin tarvii vielä tiukempaa aikuisen tukea ja ohjaamista ja auktoriteettia ja tilanteiden selvittelyä ja aikaa ja kaikkea. Niinkö sekin usein unohtuu ja unohtuu välillä myös vanhemmilta. Mutta yksi vanhempi kyllä mun mielestä jotenkin hyvin sanoi, muistan sen, että hänen lapsensa oli ADHD-lapsi ja jotakin asiaa selvitettiin, niin hänen tulokulmansa oli se, että hän nimenomaan haluaa, että vielä perinpohjaisemmin hänen lapsensa kanssa nämä asiat puhutaan ja selvitetään, jotta se menee sinne jakeluun niin sanotusti. Ja tulee myös sitä ymmärrystä siitä, että niillä omilla teoilla on seuraamuksia ja niistä täytyy kantaa se vastuu. Joo. Ja sitten toinen semmoinen asia, minkä haluaisin itse ainakin oikaista, on se, että aina kun poliisilla on joku alle 18-vuotias rikoksesta epäilty, niin se automaationa tehdään se lastensuojeluilmoitus. Ja tässä ankkuriprosessissa nimenomaanhan se on niin fantastista, koska se kulkee tässä rinta rinnan, että me samassa puhuttelussa Terhi hoitaa sen lasupuolen ja mä hoidan sen poliisipuolen, sitten me keskustellaan yhdessä kaikesta muusta. Mutta siinäkin saa aika lailla myydä sitä hommaa niille vanhemmille siitä, että se lasu ei ole niin kuin negatiivinen asia, että se ei ole luonteeltaan rankaiseva, vaan se on myös yksi huoli-ilmoitus, joka selvitetään. Ja no se voi tavata sen, että mitä sitten tapahtuu, että se ei ole maailmanloppu. Juuri näin, ja siis sehän tarkoittaa sitä, että sit lastensuojeluilmoitus kun käynnistää tavallaan tuolla sosiaalitoimessa palvelutarpeen arvioinnin, niin itsessään jo se 3 kuukauden aikana tapahtuva palvelutarpeen arviointi on jonkunnäköinen väliintulo ja puuttuminen ja interventio. Et sen aikana, 3 kuukauden aikana ehtii aika paljon tapahtua. Voi tapahtua hyviä asioita tai sitten nähdään, että jos homma lähtee luisumaan vielä enemmän
väärille urille, niin sitten osataan reagoida. Mutta että tavallaan eihän meilläkään ole kristallipalloa. Että tilanne voi muuttua nuorten elämässä aika nopeastikin. Mutta että tavallaan nimenomaan ehkä tuo lastensuojeluilmoitus kantaa myös sellaista pientä mörköä selässään ja käytetään aika usein varmaan sellaisena pelotteena, mutta usein sanon vanhemmille sitä, että se ei missään nimessä ole negatiivinen asia, vaan päinvastoin se on ehkä myös jonkunnäköinen tavallaan oikeus siitä, että joku on nähnyt ja on huolissaan lapsesta. Että tavallaan myös semmoinen suojelumekanismi sit sille lapselle, joka oireilee. Joo. Mulla tuosta sovittelusta mä halusin sen vielä jotenkin sanoa tuohon, kun puhutaan tuosta ennaltaehkäisevästä puolesta, että tavallaan se, että sinne sovitteluunkin voi koulut laittaa niitä asioita suoraan ilman, että poliisi on siellä välikätenä välttämättä. Totta kai saa konsultoida ja miettiä ja yhdessä puida niin sitä tilannetta tai asiaa, mutta sekin on, monesti saattaa unohtua tai on vääriä käsityksiä siitä, että se vaatii jonkunnäköisen poliisin rikosilmoituksen tai muun sinne väliin, mutta näin ei ole. Ja sitten sovittelussa nähdään tosi paljon, tai itse näen ainakin sen edun siinä, kun on nuoresta kyse, että tavallaan joutuu kohtaamaan sen uhrin siellä toisella puolella. Että kyllä se on myös mun mielestä tehokkain keino puuttua siihen. Ehkä voi jopa katkaista sen rikollisen kierteen, jos puhutaan ensimmäisistä kerroista, kun on rikoksen tehnyt, niin jotenkin, tai mitä nyt tahansa on tehnytkään, mikä sovitteluun sitten päätyy, mutta että useimmiten se on aika tehokas muoto nuorten kohdalla. Joo, ja semmoinen niin kuin koululle kans evääksi siihen, että oli se selkkaus tai välikohtaus minkälainen tahansa siellä koulussa, pikku poikapaini, jossa joku vaikka paita repeytyy tai sitten siinä tiimellyksessä joku puhelin tippuu ja näyttö rikki, niin siinä on A se, että se jollain tasolla niin kuin dokumentoidaan siellä koulussa, että tämä on tehty. Me ollaan puhutettu Kalleen, me ollaan puhutettu Villeen. Ja sitten suoraan sen riidan laittaa sovitteluun ihan niillä tiedoilla, mitä on. Että kumminkin niin useimmilla on se tahtotila, että ne haluaa sen selvittää, mutta että ne ei vaan kykene siihen keskinäisessä kommunikaatiossa, niin silloin sovittelutoimisto myös on aivan loistava tämmöinen neutraali maaperä. Kyllä. Ja ehkä on vähän kadonnut semmoinen vanhempienkin välinen tavallaan yhteistyö sillä tavalla, että vaikka ja yhteydenottotavat on varmasti paljon moninaisemmat kuin meidän nuoruusaikoina, että jotenkin se, mutta näkyy se, että aika vähän vanhemmat keskenään sit kommunikoi näistä tapahtumista, että ihan tavallaan ollaan sellaisia ensikäden viestintuojia, jos on jotakin tapahtumia selvittelemässä, että myös sitäkin sanotaan, että voi olla yhteyksissä ja saa soittaa. Tietenkin joissain tilanteissa voi olla parempi, että vanhemmat ei keskenään asioita hoitele, jos ollaan kovin solmutilanteissa, mutta että useimmiten kuitenkin lähtökohtaisesti, mitä pienemmästä lapsesta on kyse, niin kyllä se niinkö vanhempien yhteistyö lasten kesken on kaiken A ja O. Kyllä. Ja enkä myöskään näe sille mitään estettä, että jos Kalle ja Ville on ottanut yhteen ja toisen Kallen puhelin on mennyt rikki, niin koulu antaa ne Villen vanhempien yhteystiedot sille toiselle osapuolelle ja katsoo, että lähtisikö se perkautumaan sitä kautta. Että se on tässä noussut kanssa esille, että koulussa joskus on sitä, että jos ei tiedetä mitä tehdä, niin sitten tehdään rikosilmoitus vähän niin kuin sillä, että sit ainakin on tehty tarpeeksi. Varmuudeksi. Joo, ja varmuudeksi. Ja nyt ymmärrän, että tämä on, jos ei kansainvälinen, niin jos Reykjavikista oli videotervehdys, niin mutta että poliisihan on varsin hankalasti lähestyttävä sillä tavalla, että meillä on niin kuin hyvin nihkeästi yhteystietoja, mutta että ankkuripoliisi on tässä mielessä on poikkeus. Eli ankkuritoiminta, kun googlaatte sen, jos laitatte ankkuritoiminta Itä-Uusimaa tai Pohjanmaa tai mikä tahansa, niin sieltä löytyy teidän oman alueen ankkuripoliisin yhteystiedot numero, josta sitten saa soittamalla voi saada konsultaatiota. Että nimenomaan se, jos on kahden vaiheella, että onko se rikosilmoituksen paikka vai ei, niin harvoin sillä ilmoituksella on niin kiire. Että että se selvitetään ensin, mitä on tapahtunut, että jos ei muuta, niin ainakin on sitten oikeilla tiedolla pystytään tekemään se ilmoitus vaikka viikon päästä tai 2. Kyllä.
Mä en tiedä, meillä on muutama minuutti. Kyllä. Ehkä semmoinen, mistä puhuttiin aamulla kanssa, niin semmoinen niin kuin huolta aiheuttava juttu, mistä niin kuin mielelläni vaikka lähettäisin niin kuin koulumaailman terveiset on tämä jengiytyminen ja jengiväkivalta ja nöyryytysväkivalta, mikä nostaa meillä päätään. Eli sekin on semmoinen, että poliisi ja yhtä lailla siihen ankkuripoliisin vihjenumero tai se konsultaationumeroon voi soittaa vihjeitä. Jos teille nousee huoli siellä jostain Kalle Villestä, jolla on äärioikeistolaisia tai minkä tahansa ääriliikkeen ajatuksia, niin meillä poliisissa meillä on omat instrumentit kyllä siihen, miten me käsitellään sitä tietoa, kunhan me se saadaan. Eli meillä on niin kuin äärimmäisen tärkeää se, että mahdollisimman harva olisi semmoisia niin kuin tutkan alla lentäviä nuoria, joista kyllä koulumaailmassa on tapahtunut ja on herännyt se huoli, mutta sitten kumminkaan, jos ne ei realisoi sitä, niin esimerkiksi semmoinen, että siellä tunnilla joku istuu ja hoitaa kyllä koulutehtävänsä, mutta sitten se on proaktiivinen sitten ja se aktivoituu siellä netissä, niin se on semmoinen, joka meiltä voi jäädä täysin huomaamatta. Että siitäkin voi soittaa, että meillä on nyt huoli tästä Kalle Villestä. Siinä ei tarvitse olla sen enempää konkretiaa muuta kuin, että jos teillä herää huoli, niin kuin Terhi sanoi, että luottakaa tähän, miksi joku intuitioon. Naisen intuitio on harvoin väärässä. Se on. Kyllä, se on yleensä oikeassa. Joo. Että se on. Ja sitten myös tämä sosiaalinen media. Ja se media, no yhtä lailla se kuuluu mun mielestä myös vanhemmille, jotka ostaa niitä puhelimia ja maksaa niitä liittymiä. Että myös se ei ole, niin kuin on sanonut jossain muissa yhteyksissä, että se ei ole niin kuin oikeus vanhemmalla, vaan se on velvollisuus seurata ja valvoa sitä. Että nimenomaan näissä väkivaltatilanteissa niin se on enemmän sääntö kuin poikkeus, että se aina videoidaan ja sitten se mielipaha, kun se lähtee pyörimään siellä omaa maailmaa. Ja viikkoja ja kuukausienkin jälkeen vielä ponnahtaa pintaan. Ja tulee siis ihan sellaisia tilanteita, että sit kun tavataan puhuttamisessa tuolla, niin ei nuori ole ymmärtänyt sitä, että kun hän on kuvannut sen ja jakanut jonnekin omaan ryhmään Snapchatissa, että siinä olisi mitään rikollista. Et on tosi katuvaisia kyllä ja sitten siinä kohtaa ymmärtäneet sen tekonsa niin seuraamuksen, mutta toki sitten ollaan jo pikkusen viiveellä ja jäljessä, kun on tapahtunut ja sattunut jo ja on vakaviakin tilanteita, että nimenomaan sitä, että saadaan jotenkin näitä vanhempia tähän meidän työhön mukaan, niin se on se ydin kyllä tässä meidänkin, tai tavoite tässä meidänkin työssä. Joo. Oliko sinne Anne tullut meille kysymyksiä mitään? Ei ollut vielä. Mutta tässä oli tämmöinen niinku pintaraapasu, että mä toivon, että jos oli mitään muuta, niin ainakin madalletaan sitä kynnystä koulumaailmassa esimerkiksi tai vanhempana ottaa yhteyttä meidän ankkuritiimiin, niin saadaan asioita kyllä eteenpäin. Kyllä. Kiitos Joonas ja Terhi. Isosti sinne ei nytten tullut Padletin kautta ainakaan vielä kysymyksiä, mutta niihin voidaan varmaan palata sitten tarvittaessa myöhemmin. Kuulin tuossa, että yhteistyötä tarvitaan yli sektoreiden. Mä laitan Joonaksen muistiinpanot tuosta ja vanhemmuutta, ja oli mielenkiintoista, otitte tämän sovittelunkin yhtenä mahdollisuutena tähän esille. Seuraavaksi meillä on sitten ilo ja kunnia pyytää meidän seuraavat yhteistyökumppanit, eli Jyväskylän yliopistolta emeritusprofessori Raimo Lappalainen ja sitten tutkijatohtori Päivi Lappalainen. Ja nyt laitetaan täältä käyntiin. No niin, ja tervetuloa Päivi ja Raimo, ja olkaapa hyvä. Joo. Näkyykö tuo esitys nyt? Hetki. Näkyy oikein hyvin. No niin, nyt on esitys muodissa. Joo. Raimo Lappalainen, kliinisen psykologian ja psykoterapian emeritusprofessori, ja Päivi tulee tuossa sitten
jatkamaan, tai esitetään kahdestaan, niin mä aloitan ja Päivi jatkaa sitten. Ja nyt niin kuin kaikki varmaan on huomannut, tuolla mediassa on ollut paljon puhetta siitä, että nämä niin sanotut mielenterveysongelmat on aika yleisiä ja sitten aiheuttaa aika paljon kustannuksia myös yhteiskunnalle. Ja on sillä tavalla siis merkityksellisiä siitä näkökulmasta katsottuna. Ja sitten on arvioitu, että joka 4. nuorella olisi jonkun tyyppinen mielenterveyden häiriö. Se, että mikä on sitten mielenterveyden häiriö, niin on tämmöinen liukuva käsite. Kaikillahan on aina välillä jonkun tyyppisiä mielialan vaihteluita ja vastaavia. Ja tässä nyt on yksi käyrä, missä näkyy vaan pitkä sairaspoissaolot, jotka on, tässä on ahdistuneisuus ja tuo masennushäiriöt, jotka on korkealla, jotka osoittaa, miten yleisiä nämä tästä näkökulmasta on nämä tämän tyyppiset ongelmat. Eli ne näkyy selvästi näissä sairaspoissaoloissa. Ja se, mitä sitten on nyt sitten, mihin on nyt menty, missä tässä Ankkuri-tiimikin puhuu tuossa hienosti, niin on se, että tämä varhainen vaikuttaminen hyvinvointiin. Ja se, mikä tahtoo olla ongelma, että monet tukea tarvitsevista nuorista ja myös perheistä ja vanhemmista niin ei saa apua silloin, kun tarvitaan, tai heillä ei ole siis apua tarjolla. Tai sitten he eivät osaa hakea. Ehkä se on enemmän sitä, että apua ehkä ei riittävästi ole tarjolla. Ja kyllä kun katsoo kaikkia näitä lukuja ja näitä kokemuksia, niin tulee siihen johtopäätökseen, että lasten ja nuorten pahaan oloon pitäisi puuttua jo mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Ja me tiedetään, että osa psykologisista ongelmista alkaa kehittyä jo lapsuudessa ja nuoruudessa. Ja kyllä kun koulussa käy katselemassa toimintaa, niin siellä näkee jo, että siellä alaluokalla, ekaluokallakin on sellaisia lapsia, joilla on todennäköinen riski, että voi kehittyä ongelmia jatkossa. Ja me tarvitaan siis uusia, ehkä monentyyppisiä ratkaisuja tämän asian ratkaisemiseksi. Ja tuo Ankkuri-toiminta on yksi hyvä esimerkki siitä. Ja meillä on ollut sellainen näkökulma, että ollaan ajateltu aika paljon näitä ihan tutkimustulosten pohjaltakin sillä tavalla, että psykologinen hyvinvointi tai psykologisessa hyvinvoinnissa on aika paljon kysymys taidoista. Ja jos on kysymys taidoista, niin silloin tulee heti 2 seuraavaa jatkokysymystä. Mitkä ne taidot on, mitkä liittyy psykologiseen hyvinvointiin ja millä tavalla niitä voidaan harjoittaa. Jos me mennään vaikka 15 vuotta taaksepäin ajassa, niin meillä oli paljon vähemmän tietoa niistä taidoista. Nyt viime vuosina psykologinen tutkimus on tuonut paljon lisää tietoa siitä, että minkälaiset asiat, minkälaiset taidot on yhteydessä psykologiseen hyvinvointiin. Ja silloin kun me ollaan nähty näitä tuloksia ja miten tämä kansainvälinen kenttä liikkuu, niin on tultu, tai entistä enemmän on herätty siihen ajatukseen, että nämä taidot pitää viedä kouluihin. Tämä taitoharjoittelu, tutkimuspohjainen taitoharjoittelu pitää viedä kouluihin. Ja se, että miten me saadaan tehtyä, niin se ei ole mikään helppo juttu. Ja jos me viedään näitä sitten tuonne koulumaailmaan, niin silloin meidän täytyy tietysti ymmärtää se, että opettajilla on tosi paljon tekemistä muutenkin. Ja siellä on haastavia tilanteita luokassa ja opettajilla on usein stressaavia tilanteita joka tapauksessa siellä luokkayhteisössä ja koulussa. Ja sen takia opettajat ja muut koulussa toimivat ammattilaiset niin tarvitsee tukea, materiaaleja ja välineitä näiden hyvinvointitaitojen kehittämiseen. He tarvitsevat tavallaan sitä tietoa, mitä esimerkiksi yliopistomaailmassa
on olemassa näistä asioista ja sitä kautta myös tukee siinä omassa toiminnassaan. Ja me ollaan aika vakuuttuneita siitä, että myös opettajat itse hyötyy tällaisesta toiminnasta ja myös siitä, että jos lasten hyvinvointitaitoja harjoitellaan, niin samalla se hyödyttää myös monella tavalla opettajia itseään. No täällä, siis erityisesti täällä Vaasan alueella ollaan oltu tässä tosi aktiivisia ja ruvettu tekemään tämän asian hyväksi toimia. Ja Annehan tässä on ollut myös keskeisessä roolissa. Ja tässä on nyt kuvattuna osa tästä tutkimusryhmästä tai asiantuntijaryhmästä, joka on tässä kehitystyössä ollut mukana. Eli jo vuodesta 2017 lähtien ollaan tehty yhteistyötä Mieli Pohjanmaan kanssa. Ja meillä on ollut siis joukko tutkijoita Jyväskylän yliopiston psykologian laitokselta. Ja sitten Mieli Pohjanmaan mielenterveydestä on ollut sitten joukko asiantuntijoita. Ja sitten meillä on ollut teknisiä asiantuntijoita myös tässä. Eli meillä on ollut kaiken kaikkiaan niin sellainen 15 hengen asiantuntijaryhmä, joka on vuodesta 2017 lähtien kehittänyt näitä välineitä ja materiaaleja. Ja tässä on nämä Hyvä olla -hankkeessa niin on ollut 3 tällaista hankekokonaisuutta. Eli ensin 2017-2019 oli Hyvä olla koulussa -hanke, jossa lähdettiin kehittämään pelejä, joihin on sisään rakennettu hyvinvointiharjoittelu, joka perustuu tutkimustietoon. Ja niitä sitten on testattu, kokeiltu, kehitetty paljolti myös yhteistyössä lasten kanssa. Ja sen lisäksi on sitten tehty oma juttu ryhmämalli, eli ryhmämalleja lähdetty kehittämään. Ja tämä työ jatkui sitten 2020-2022, jolloin mentiin eteenpäin näissä välineissä ja tutkittiin lisää, kehitettiin lisää ja sitten 3. hanke oli sitten Hyvä arki-hanke, jossa sitten siirryttiin alakoulusta yläkoululaisiin nuoriin ja kehitettiin ja tutkittiin siellä sitten semmoisia välineitä, jotka sopii hieman vanhemmille lapsille. Ja me ollaan käytetty tässä tällaista hyväksyntä- ja arvopohjaista näkökulmaa tämän taitoharjoittelun pohjana. Ja tämä pohjautuu itse asiassa tällaiseen varsin tuoreeseen psykologiseen teoriaan tai menetelmään kuin hyväksymis-omistautumisterapia. Se luetaan noin tämmöisen kognitiivisten käyttäytymisterapioiden uudempaan aaltoon tai 3. aaltoon. Ja tästä menetelmästä on hyvin paljon tutkimusta kansainvälisesti. Ja tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen menetelmä, että tämä soveltuu kaiken ikäisille, myös lapsille ja nuorille ja ennaltaehkäisevään toimintaan ja hyvinvoinnin tukemiseksi. Ja sitten niin kuin tuossa Joonas taisi sanoa tuossa aikaisemmin, että puhui tästä ongelmasta, että joskus diagnooseja käytetään selityksenä jollekin ongelmille. Se ei yleensä kyllä paljon auta, että pitää mennä siihen että mistä ne ongelmat loppujen lopuksi johtuu. Ja tässä näkökulmassa, tässä hyväksyntä- ja arvopohjaisessa menetelmässä ei itse asiassa ole diagnoosinäkökulmaa ollenkaan, vaan tämä niin kuin tarkastelee asioita niin kuin hyvin eri tavalla kuin perinteinen psykiatria. Ja tässä on tavoitteena lisätä psykologista joustavuutta. Ja on iso joukko tutkimuksia, satoja tutkimuksia, jotka on osoittanut yhteyden psykologisen joustavuuden ja psykologisen hyvinvoinnin välillä. Ja se, mikä tässä on niin kuin mielenkiintoista, että tämä psykologinen joustavuus voidaan jakaa niin kuin taitoalueisiin. Siellä on niin kuin osataitoja, joita voidaan sitten harjoittaa, jolloin me saadaan niin kuin ideoita siihen, että millä tavalla sitä psykologista hyvinvointia voidaan kehittää ja lisätä. Tämä niin kuin antaa niin kuin käytännön vinkkejä ja välineitä tämä malli. Ja nyt tämän yhteistyön tuloksena
vuosien varrella on siis kehitetty 2 pelisovellusta. Yksi pelisovellus 7-9-vuotiaille ja toinen 10-12-vuotiaille, eli Magis-pelit. Ja nämä on siis pelejä, joiden sisälle on rakennettu psykologinen interventio, siis hyvinvointia edistäviä niin kuin osioita. Ja se, mikä on mielenkiintoista, että lapset tosiaan tykkää pelata näitä pelejä. Ja sitä kautta niin saavat niin kuin tämmöisen johdatuksen tähän taitoharjoitteluun. No, tämä ei välttämättä ole sitten tarpeeksi ja riitä, jolloin on sitten nämä oma juttu ryhmämallit vielä lisänä. Eli on sitten 2 eri ryhmämallia 7-9-vuotiaille ja 10-12-vuotiaille, josta on olemassa käsikirjat, jotka on kehitetty sitten näiden magispelien niin kuin jatkeeksi. Ja näistä on sitten tehty, tuossa vasemmalla esimerkki, kun koulussa lapset pelaa tätä peliä, niin hyvinvointipeliä, ja sitten täällä on siis tehty myös opettajan käsikirja, työkirja ja tehtävävihko, eli opettajien toimintaa on pyritty auttamaan sillä tavalla, että tässä opettajan työkirjassa on selostettu tätä teoreettista taustaa tai tätä mallia, ja sitten kuvattu tämä pelit ja sitten annettu vihjeitä siitä, että miten näitä menetelmiä ja apuvälineitä voidaan käyttää. Ja sen lisäksi sitten on näille oppilaille tai nuorille lapsille on tämä työtehtäväkirja. Päivi jatkaa nyt tästä. No niin, siirrytään sitten tähän Hyvä arki-hankkeeseen, joka on nyt sitten juuri tämä päättymässä oleva hanke. Ja tässä hankkeessahan on tosiaan nyt sitten suunnattu huomio yläkoululaisiin ja heille laadittu verkkopohjaisia ja ryhmämuotoisia toimintamuotoja ja sitten myöskin unohtamatta heidän vanhempia, joille myöskin on laadittu ryhmätoimintaa. Eli tosiaan kyse on siitä, että ollaan laadittu tämän hankkeen puitteissa ruotsinkielinen versio nuorten kompassiverkko-ohjelmasta De Ungas Kompass ja pienryhmätoimintaa nuorille ja sitten vanhempien ryhmätoimintaa. Eli lähdetään lyhyesti liikkeelle tästä nuorten kompassiohjelmasta. Ja tosiaankin tässä tavoitteena on sitten tutkia ja hyödyntää tällaisia tutkimuspohjaisia psykologisia hyvinvointitaitoja nuorille. Ja tästä on tehty Jyväskylän yliopistossa jo runsaasti tutkimusta. Ja nyt sitten me myöskin kokeilimme ja teimme tutkimusta täällä Vaasassa tai Vaasan seudulla. Eli tämä kompassihan on suunnattu noin 13-17-vuotiaille nuorille ja se sinne pääsee tuosta osoitteesta. Siellä on nämä ruotsin- ja suomenkieliset sivustot ja sitten siellä on molemmilla kielillä myös ammattilaisille materiaalia ja oppaita. Ja tässä tosiaan tuo ruotsinkielinen. Ja vielä muutama sana tuosta nuorten kompassista. Eli tämähän oli Jyväskylässä meillä psykologian laitoksella ensimmäisiä hankkeita, joissa me lähdimme kehittämään nimenomaan nuorille tällaista hyvinvointiohjelmaa. Ja se olikin sinällänsä aika haastava, koska olimme aiemmin tehneet aikuisille kohdennettuja ohjelmia, mutta kyllä sitten kokemus osoitti, että saimme ihan hyvän ja toimivan ohjelman loppujen lopuksi. Ja tämähän lähti tosiaan liikkeelle
professori Noona Kiurun tutkimusryhmässä, jossa me laadimme tämän suomenkielisen version Nuorten kompassista. Ja nyt sitten tässä hankkeessa Mieli ry käänsi ja kehitti tämän ruotsinkielisen version, joka siis on nimeltään De ungas kompass. Samalla tavoin kuin muutkin ohjelmat, mitä tässä on jo esitelty, niin tämä pohjautuu myös HOTin näkökulmaan, hyväksymis- ja omistautumisterapian viitekehykseen. Ja tavoitteena on auttaa nuoria käsittelemään omia tunteita ja ajatuksia rakentavasti ja löytämään itselle tärkeät asiat ja myöskin toteuttamaan niitä omassa elämässään. Ja tuossa alla vielä tuo meidän Jyväskylän yliopiston tutkimusryhmä, joka on ollut tätä ohjelmaa kehittämässä. Nuorten kompassi etapit ovat tässä kuvattuna, eli tämä on semmoinen melko lyhyt ohjelma, 5 viikon ohjelma, jossa on erilaisia teemoja, jotka nämä kaikki teemat perustuu näihin HOTin ikään kuin hyvinvointitaitoihin. Eli ensimmäisellä etapilla tutkaillaan suuntaa elämälle, toisella etapilla harjoitellaan käsittelemään ajatuksia ja tunteita rakentavasti, kolmannella tällaista keskittymistä, hetkessä elämistä, asioihin fokusoimista, neljännellä käsitellään hyväksyntää ja itsemyötätuntoa ja viidennellä sitten tällaista prososiaalista käyttäytymistä. Ja vielä ihan vilkaisu siihen, että tämä ohjelma sisältää hyvin monenlaisia erilaisia harjoituksia ja näitä on kaiken kaikkiaan ohjelmassa 130. Nuorten kompassia voidaan käyttää hyvin monella eri tavalla. Sitä voidaan käyttää tosiaan opettajan tai esimerkiksi opinto-ohjaajan tai vaikkapa koulukuraattorin johdolla siten, että koko luokka käyttää sitä, tai sitten erikseen koulukuraattorin tai vaikka koulupsykologin johdolla pienryhmissä tai yksilötapaamisissa ja myös koulun ulkopuolisissa yksilötapaamisissa sitä voi käyttää. Mutta yhtä hyvin nuori voi hyödyntää sitä itsenäisesti tai jonkun coachin tukihenkilön kanssa. Ja tietysti myöskin nuorten ryhmissä tai tämmöisissä keskusteluryhmissä sitä voidaan käyttää joustavasti hyväksi. Ja tietysti ei kannata unohtaa myöskään sitä, että myös vanhempi voi nuoren kanssa käyttää yhdessä tätä ohjelmaa. Nythän me tosiaan näiden 2 vuoden aikana olemme tutkineet tätä nuorten kompassia ja nimenomaan nyt yhtä sen malleista, eli tällaista niin sanottua luokkamallia. Ja tähän on osallistunut noin 211 Vaasan seudun nuorta. Ja tässä sitten joitakin tuloksia tästä kokeilusta. Eli me totesimme, että lähes 90% nuorista, jotka tähän ohjelmaan osallistuivat, voi hyvin. Ja sitten löysimme joitakin pieniä vaikutuksia oireisiin. Eli mehän mittasimme tässä esimerkiksi stressiä, ahdistusta ja masennusta. Niihin hyvin pieniä vaikutuksia ja sitten pieni myönteinen vaikutus elämään tyytyväisyyteen. Ja löysimme myös myönteisen vaikutuksen itsemyöntätuntoon, eli näyttäisi siltä, että tämä lisää ystävällisyyttä itseä kohtaan ja inhimillisyyttä. Ja myös viitteitä löytyi siitä, että tämän kompassin läpikäyminen voi estää kiusaamisen lisääntymistä. Mutta tosiaan nämä vaikutukset ovat pieniä, mutta täytyy muistaa se, että silloin kun tarjotaan joku ohjelma tai hoitoa kaikille nuorille,
kun puhutaan niin sanotusta tämmöisestä universaaleista ohjelmista, niin silloin vaikutukset ovat yleensä pieniä verrattuna siihen, että sitten tarjottaisiin joukolle nuoria, joilla on paljon enemmän ongelmia. Me tarkastelimme kyllä myös sitten sitä ryhmää, joka on todellakin pieni ryhmä, noin 13%, jolla oli vähän enemmän oireilua kuin noin keskimäärin. Ja sitten löysimme sieltä joitakin vaikutuksia, eli ohjelman näyttäisi vähentävän stressiä ja itsekriittisyyttä ja suuntaa antavasti lisäävän näitä psykologisen joustavuuden taitoja. Ja myöskin niin, että tämä oireiden vähenemiseen oli yhteydessä muutos omiin ajatuksiin samaistumisessa. Eli tässä tosiaan joitakin tuloksia, ainakin alustavia tuloksia näistä Vaasan seudulla tehdyistä kokeiluista. Ja sitten vielä tähän, jos puhutaan vielä tuosta luokkamallista, johon tämä tutkimuskin perustui, niin tässä vaan esittelen sekä suomenkielisen että ruotsinkielisen oppaan. Nämä ovat tosiaan kaikkien käytössä ilmaiseksi ja molemmilla kielillä. No, tämän nuorten kompassin lisäksi me sitten tutkailimme myös pienryhmiä. Eli pienryhmät ovat myöskin tällainen yksi työkalu hyvinvointitaitojen harjoittelemiseen kouluissa ja oppilaitoksissa. Ja nämä on tarkoitettu nyt nuorille, joilla on vähän enemmän haasteita. Tämä ryhmämalli koostuu 6 ryhmätapaamisesta, joka on noin tunnista 1,5 tuntiin kerrallaan. Ja ryhmässä on suositeltavaa olla 6-8 nuorta. Ryhmä toimii hyvin yhdellä ohjaajalla, mutta jos on mahdollista, niin myöskin 2 ohjaajaa voi vetää tätä ryhmää. Tässä kokeilussa ryhmät on pidetty koulun tiloissa ja voi sanoa, että tämä sopii monenlaisten ammattilaisten työvälineeksi, mutta esimerkiksi vaikkapa koulucoachin työvälineeksi erittäin hyvin. Tässä vielä lueteltu nuo hyvinvointitaidot, joita tässä ryhmissä harjoitellaan. Ja täällä on näitä samoja asioita, samoja taitoja, eli taito tunnistaa, mikä on itselle tärkeää, asettaa tavoitteita ja tehdä valintoja. Ja myöskin tunnistaa ja käsitellä ajatuksia ja tunteita, suunnata huomiota siihen, mitä on tekemässä, ottaa uudenlaista näkökulmaa omaan itseen, ymmärtää asioiden välisiä suhteita ja seurauksia ja suhtautua myötätuntoisesti itseä ja muita kohtaan. Eli nämä samat taidot tosiaan pohjautuvat sitten tähän hyväksymis- ja omistautumisterapian viitekehykseen. Tässä sitten joitakin alustavia tuloksia näistä ryhmistä. Nythän meillä tässä juuri on dataa vain noin 40 nuoresta. Näitä ryhmiä on ollut 16 ja osa on edelleen käynnissä, joten ihan kaikkia datoja emme vielä ole saaneet. Ja sitten voimme todeta, että noin 30% tästä joukosta oli koholla olevaa oireilua ja joitakin alustavia löydöksiä oli, että ajatuksiin samaistuminen vähenee, mikä on hyvä asia. Ja tämä on myös yhteydessä oireiden muutokseen, eli mitä enemmän tämä samaistuminen vähenee, niin oireet vähenevät myöskin. Ja myöskin suuntaa antavasti psykologisen joustavuuden osa-alue, avoimuus omille tunteille kohenee. Suuria muutoksia tästäkään ei ilmennyt, mutta joka tapauksessa joitakin positiivisia löydöksiä tässä
löytyi. Tässä vielä sitten tuo pienryhmän käsikirja ohjaajille. Tässä on sitten yksi työkalu lisää sinne työkalupakkiin. Ja tämä on saatavilla suomeksi ja pian myös ruotsin kielellä. Ja sitten vielä tuo vanhempainryhmä ja siihen saatava käsikirja ryhmän ohjaajalle. Eli tämä on vielä aika alkuvaiheessa, mutta tämä vanhempainryhmä on tosiaan tarkoitettu vanhemmille, jotka ovat kiinnostuneita oman hyvinvointinsa vahvistamisesta ja haluavat työkaluja nuoren kanssa toimimiseen. Ja ryhmiä on vielä vähän niin kuin pilottiluontoisesti pidetty Vaasan alueella ja pieni määrä vanhempia on toistaiseksi saatu mukaan, mutta tästä se lähtee. Ja sitten Raimo saakin ottaa taas kapulan ja lähtee kertomaan vielä johtopäätöksiä. Joo, meillä on tällaista suhteellisen joustavaa yhteistyötä täällä, ainakin vielä. No niin, siis nämä ryhmät, mitä nyt siis tässä sisältyi tähän tutkimukseen, niin kuin äsken todettiin tuossa, niin suurin osa niistä lapsista ja nuorista, jotka oli tässä, niin voi hyvin. Siellä on siis, näyttäisi olevan semmoinen 10-15% ryhmä, joilla on kohonneita oireita. Ja näyttää siltä, että useat nuoret ja lapset ja koko luokkayhteisö hyötyy tästä harjoittelusta, vaikkakin, niin kuin äsken todettiin, nämä vaikutukset on kohtuullisen pieniä. Siellä on sellaisia havaintoja, että niillä lapsilla ja nuorilla, joilla on enemmän oireita, niin he hyötyisivät näistä ohjelmista ja näistä materiaaleista enemmän. On huomattavaa, että nämä ohjelmathan on aika lyhyitä, että 5-6 viikon pituisia ohjelmia. Ja silloin voi olla epärealistista odottaa, että tapahtuu hirveän paljon muutoksia. Ja yksi johtopäätös on se, että tämä materiaali ja nämä ohjelmat, mitä on nyt kehitetty, niin toimii erittäin hyvänä johdantona sitten pidemmälle ja syvemmälle harjoittelulle. Eli näitä tulisi hyödyntää koko lukuvuoden ajan osana opetusta. Eli kyllä tämä kokemus kertoo sen, että nämä materiaalit tarvitaan, nämä tekee erittäin hyvän johdannon ja antaa hyvän pohjan siihen harjoitteluun. Sen lisäksi niin tätä hyvinvointiharjoittelua pitäisi toteuttaa pitemmän ajan kuluessa, eli koko lukuvuoden ajan. Ja tämä vahvistaisi niitä vaikutuksia ja sillä olisi vaikutuksia niin koko luokan ilmapiiriin. Nämä materiaalipaketit ja nämä välineet antaa opettajille ja muille ammattilaisille niin nyt lisävälineitä opetukseen ja hyvinvoinnin edistämiseen. Ja miten tästä sitten eteenpäin? Niin on tärkeää, että me tarjotaan lapsille ja nuorille tutkimuspohjaisia menetelmiä, joilla he voi lisätä ja harjoittaa hyvinvointitaitoja ja erilaisia työkaluja. Nyt voi sanoa, että tämä perustyö on tehty, että siellä on nyt aika iso joukko materiaalia ja välineitä, joita on tarjolla, joita on kehitetty ja tutkittu. Ja nyt olisi aika sille, että lähdetään käyttämään ja soveltamaan näitä laajemmin. Ja nämä koulut voi saada inspiraatiota ja nyt kehitetyistä työkaluista ja hyödyntää niitä edelleen omalla tavallaan. Ja voi kehittää omia käyttötapoja näille. Ja meillä on hyviä esimerkkejä siitä niin Vaasasta, niin Vaasa Övningsskolanista ja sitten myös Keski-Suomesta Vilppulankosken koulusta, jossa on hyödynnetty ja sovellettu näitä materiaaleja. Ja tämä Vilppulankosken koulusta, niin tässä on kuvakin ja pieni koulu Keski-Suomessa ja siellä on nyt useamman vuoden ajan tehty tällaista sovellustyötä. Ja siellä on laadittu niin hyvinvointimateriaalia, joka perustuu makispeliin ja näihin hahmoihin.
ja niitä on hyödynnetty alakoulussa siis 1–4 koko lukuvuoden ajan osana tätä tunne- ja vuorovaikutustaitojen opetusta. Ja siellä on myös laadittu tällainen niin kuin iso materiaalipaketti, ja se on vielä kehitteillä. Se taitaa olla tällä hetkellä 60 sivua, jossa on kuvattuna ja kehitettynä 30 oppituntia. Ja nämä alustavat tulokset siis liittyen sekä oppimiseen että luokan ilmapiiriin on niin kuin hyvin lupaavia. Ja meillä on nyt menossa tämmöinen pilottitutkimus siitä, oikeastaan alkuvaiheessa. Ja näistä opettaja sanoo tästä, joka on ollut tässä kehitystyössä mukana, että opettajan kokemus on se, että nämä maagispelit on hyvin kiinnostavia oppilaille. Siellä on muuta jotenkin sellaisia tapauksia, että oppilas on tullut sen takia kouluun, kun saa pelata maagispeliä. Opettaja sanoo, että niissä on upea tutkittu teoria takana ja niissä on todella hienoa sisältöä ja vuorokeskustelut on hyviä. Ja sitten siellä koulussa mietittiin, että miten saadaan näille kaikille oppilaille tätä oppimista tehostettua. Ja he on käyttänyt nyt tunti viikossa tunnetaitojen harjoitteluun, jolloin on hyödynnetty tätä olemassa olevaa materiaalia, siis sekä magispelejä ja sitten näitä Velholan koulun esimerkkejä. Ja hän on toimineet sillä tavalla, että magispeliä pelataan yksi luku, yksi osa sitä, alkuosa, minkä jälkeen sen opettamia taitoja harjoitellaan 1–2 kuukautta, vähintään 1 tunti viikossa. Ja sitten näitä taitoja myös integroidaan muuhun opetukseen, että se on niin kuin ikään kuin osana sieltä, osana muuta opetusta, ja tämä magispeli antaa siihen hahmot ja sen johdannon. Ja seuraavassa vuorossa pelataan magispeliä toinen luku, minkä jälkeen taas niitä hyvinvointitaitoja harjoitellaan 1–2 kuukauteen. Ja tällä tavalla mennään koko tämä lukuvuosi läpi. Siis se menee sinne keväälle asti tämä koko harjoittelu, mitä siinä vaiheessa, mitä nyt on testattu. Ja täällä on nyt siis opettaja Suvi, jolla nyt sattuu olemaan sama sukunimi kuin meillä, mutta meillä ei ole mitään sukulaissuhteita, että pelkkä sattuma, että Suvi-opettajalla on sama sukunimi. Suvi-opettaja kertoo tässä omista kokemuksista. Katsotaan, kuuluuko tämä teille. Ei vaan. Suvi täältä Vilppulakosken koululta, ykkösluokan opettaja. Me ollaan nyt täällä meidän koululla 3 vuotta soviteltu ja käytetty tätä MAGIS-opetusta ja ollaan koettu se ihan tosi hyvänä sekä sen puolen, että se lisää luokkahenkeä ja vähentää sellaisia ikäviä asioita ja lisää sellaisia hyviä asioita, auttaa oppilaita suuntaamaan niitä voimia juuri oikeisiin asioihin, kuten opiskeluun ja ystäviinsä. Tämä heille ikinä onkin sitten tärkeää. Me ollaan täällä koululla käytetty sitä isojen magista, ja ne on kyllä tosi paljon tykänneet ja odottaneet. Tehdään sillä, että me aina pelataan ensin luku, sitten me opetetaan sitä siellä olevia asioita sitten monin tavoin, ja sitten me taas pelataan se uudestaan se luku, kun se on opetettu. Sitten katsotaan seuraava luku, taas ei pelaamaan, ja sitten taas opetetaan sitä ja näin kulkee. He aina odottaa toki sitä pelituntia, mutta myös tykkäävät niistä toiminnallisista tunneista siinä välissä. Tässä meillä on just näitä Magiksen hahmoihin piirrettyjä tunnekortteja, koska Magiksessa puhutaan paljon tunteista ja siitä, että kaikki tunteet ovat sallittuja. Ja se on ollut tosi mielenkiintoista, miten mielellään oppilaat kertoo myös näistä hankalista tunteistaan ja oppii sitä kautta sitten käsittelemään niitä. Ja me ollaan muun muassa sitten soviteltu toiminnallisesti sitten sellaisia harjoituksia, joissa tehdään vaikka vesiväreillä niitä tunneliemiä. Vaikka esimerkiksi pieni poika sellainen koeputkessaan vaikka sinistä väriä kertoo, että ei kun tämä on minun suruni, ja sitten hän on päässyt kertoa, että milloin hänellä on ollut se. Ja me ollaan päässyt sitten kertomaan, että se on tosi ok, että tuntee sitä surua, ja se menee sitten aina myös. Ja nyt tämä on sillä mukavassa vaiheessa täällä just siitä meillä, että tämä on nyt otetaan juuri tällä viikolla koko koululle käyttöön sitten tällaisia arvopörnöjä, joiden suliksi sitten tulee näitä meidän koulun yhteisesti miettimiä arvoja.
ollaan miettimässä itse kussakin ryhmässä, että mitä se voisi sitten tekoina tarkoittaa luokasta. Tässä 3. luokassa, jossa mä olen opettanut muun muassa tätä MAKIS-opetusta, niin me päädyttiin, että tervehditään ihan kaikkialla, ihan joka paikassa sovittiin sellainen asia. Ja nyt ollaan justissa sitten aukaisemassa tätä seuraavaa arvoa, joka koululta sitten tulee yhteiseksi arvoksi tätä turvallisuutta, mitä se voi tarkoittaa. Joo, se oli siis opettaja Suvi Lappalainen, joka on erittäin kokenut alakouluopettaja. Ja sitten vielä lopuksi niin me haluttaisiin kiittää Mieli-Pohjanmaata ja mukana olleita kouluja ja opetustointa myös, ja siellä mukana olleita henkilöitä sekä Vaasan kaupunkia niin erinomaisesta yhteistyöstä, että ilman tätä erittäin hyvää yhteistyötä ja erityisesti Annen aktiivisuutta ja yhteistyötä, niin tämä ei olisi ollut mahdollista. En tiedä, olisiko tätä muualla Suomessa voitu edes toteuttaa, mitä me ollaan tehty. Kiitoksia teille kaikille. Suurkiitokset teille Raimo ja Päivi tästä hyvästä luennosta, missä kerroitte yhteistyöstä, mitä tässä vuosien varrella on ollut. Tuolla nyt ei ainakaan ollut Padletillä vielä kysymyksiä, mutta varmasti tässä on tullut paljon hyvää sinne koulumaailmaan eväitä vietäväksi. Tähän loppuun viimeiseksi niin mä pyydän meidän Hyvä Arki-hankkeen projektipäällikön Maiju Venmanin tulen kertoon, että mitä se täällä paikallisesti se kehittämistyö meillä on ollut. Maiju, tervetuloa. Hei kaikille minunkin puolesta. Katsotaan sitten vielä vähän tarkemmin, että minkälaista tämä kehitystyö on täällä Vaasan päässä ollut. Ja tuossa Päivi ja Raimon esityksessä tulikin esiin se, että Hyvä Arki-hankkeen Nuorten kompassin tutkimusosassa on ollut vähän yli 200 nuorta mukana, mutta yhteensä vuosien 2022-2024 aikana meillä on ollut 554 nuorta mukana Nuorten kompassissa täällä Vaasan seudulla. Eli oikein hyvä määrä. Hyviä tutkimustuloksia saatiin niinkin, että Nuorten kompassia toteutettiin sillä tavalla, että nuoret itsenäisesti työskentelivät kompassin parissa, mutta huomasimme, että on kuitenkin tarvetta lähteä vielä kehittämään tätä kompassia hieman eteenpäin, ja sen vuoksi olemme tämän hankkeen aikana kehittäneet tuntitehtäviä näiden verkkokurssimateriaalien rinnalle. Ja näiden tuntitehtävien avulla nuoret sitten voivat syventää näitä taitoja, joita he oppivat tässä verkkokurssissa. Ja käytännössä näitä tuntitehtäviä tehdään koulun ammattilaisen johdolla. Eli tapoja on parikin erilaista. Eli voidaan toimia sillä tapaa, että koulun ammattilainen näyttää Nuorten kompassista yhteisesti luokalle tiettyjä tehtäviä. Ja sen jälkeen nuorille jaetaan tuntitehtäviä, jonka jälkeen he työskentelevät itsenäisesti niiden parissa. Toinen vaihtoehto on se, että nuoret itsenäisesti tekevät verkkokurssista ennalta määrätyt tehtävät, jonka jälkeen heille jaetaan sitten nämä tuntitehtävät. Näitä voidaan yhteisesti purkaa tekemisen jälkeen tai sitten nuoret voivat pareittain keskustella. Nämä tuntitehtävät on suunniteltu noin 60 minuutin mittaiselle oppitunnille, mutta niitä voidaan hyvin soveltaa myös lyhyempään tai hieman pidempään oppituntiin, eli jättämällä tiettyjä tehtäviä pois tai sitten vastaavasti esimerkiksi lisäämällä joitain keskustelutehtäviä. Ja nämä tuntitehtävät on laadittu kaikkiin näihin 5 Nuorten kompassin verkkokurssin etappiin. Tässä oikealla näkyy, että miltä esimerkiksi etappi 1 tehtävät voivat näyttää. Ja siellä ohjelmassa on esimerkiksi tämmöisiä tavoitekortteja, ja siinä verkko-ohjelmassa nuori vain miettii itsekseen, että mitkä tavoitekortit hän valitsisi, mutta sitten näissä tuntitehtävissä hän vielä kirjaa ne itse ylös, jolloin se
taito vielä niin kuin syventyy ja ajatus on enemmän siinä mukana. No, me ollaan tehty omaa tutkimusta tämän vuoden puolella siitä, että millä tavalla tämä niin kuin tuntitehtävien mukaan tuominen sen verkkokurssin rinnalle on, millaista vaikutusta sillä on ollut nuorten hyvinvointiin. Ja reilu 40% nuorista raportoi, että he on oppinut vähentämään stressiä näiden oppituntien jälkeen. Reilu 30% ajatteli, että näillä tunneilla on ollut positiivinen vaikutus heidän hyvinvointiin. Puolet nuorista koki, että näiden oppituntien jälkeen heillä on enemmän työkaluja toimia muiden kanssa paremmin. Ja noin 36% nuorista koki, että kompassin avulla he on oppinut käsittelemään haastavia tilanteita paremmin elämässä. Eli tämä taulukko oli nimenomaan siitä, kun nuoret ovat tehneet sitä verkkokurssia ja siihen on yhdistetty näitä tuntitehtäviä. Me ollaan nyt hankeaikana laadittu nuorten kompassista verkkokurssi ammattilaisille ja tämän verkkokoulutuksen kesto on noin 30 minuuttia ja se antaa valmiuksia toteuttaa nuorten kompassia eri tavoin. Siellä on käytännössä 3 eri toteutustapaa, eli ohjataan ammattilaista toteuttamaan nuorten kompassia täysin että nuoret suorittaa sitä täysin itsenäisesti, eli tämä mistä Päivi ja Raimo kertoivat aikaisemmin, tai niin, että koulun ammattilainen esittelee nuorten kompassista tehtäviä ja nuori sitten tekee tehtäviä, tai että nuori tekee itse tehtäviä ja sitten kompassista ja sitten näitä itsenäisiä tehtäviä. Ja täällä verkkokurssilla sitten annetaan ohjeet näiden kaikkien toteutustapojen käyttämiseen. Ja sekä tämä verkkokurssi että tuntitehtävät tulevat Mieli Pohjanmaan verkkosivuille tämän vuoden loppuun mennessä ja ne on kaikille ilmaiseksi saatavilla. Pienryhmästä vielä sen verran, että Päivi mainitsikin, että siitä on tehty tämä käsikirja. Se ei vielä ole nettisivuilla saatavilla, mutta se on tulossa sinne ihan näinä viikkoina. Ja myös tästä pienryhmästä on tehty verkkokoulutus ja sekin tullaan julkaisemaan tämän vuoden lopulla. Eli tarkoitus on se, että pienryhmää pystyy pitämään koulun ammattilainen hyvin matalallakin koulutuksella. Eli tässä verkkokoulutuksessa tulee olemaan ihan pieni intro siihen, että mikä tämä HOT eli hyväksymis- ja omistautumisterapia on. Ja sitten näille 6 pienryhmäkerralle semmoinen lyhyt intro siitä, että saa varmuutta niiden ryhmäkertojen pitämiseen. Ja tietysti tämä käsikirja toimii siinä myös hyvänä tukena. Seuraavaksi katsotaan hieman sitä, että miten Vaasa Övningsskolan on soveltanut nuorten kompassia tämmöisen oman terveyspolun rakentamiseen. Ja olen tosi iloinen, että saan tätä esitellä ja haluankin siitä kiittää Vaasa Övningsskolanin rehtoria Elisabeth Backlund Kärjenmäkeä. Vaasa Övningsskolanissa on tehty paljon yhteistyötä Mieli Pohjanmaan kanssa ja koulun henkilökunta on saanut koulutusta hyväksymis- ja omistautumisterapiaan liittyen. Samoin siellä on koulutettu opettajia ja henkilökuntaa pitämään alakoulun puolella näitä omajutturyhmiä ja magista ja sitten vastaavasti yläkoulun puolelle koulun henkilökunnalle on annettu koulutusta pitää tätä nuorten kompassia. Ja kouluun on perustettu oma työryhmä, joka työstää tämmöistä omaa terveyspolkua vuosiluokille 1-9. Ja tässä oikealla nähdään sitten myös, että mitä muita tämmöisiä terveyspolun lähteitä Vaasa Övningsskolanissa on käytetty ja nähdään, että hyvin monipuolisesti he käyttävät lähteitä, kun he miettivät, että millä tavalla sitä nuorten hyvinvointia voidaan koulussa edistää. Että toki on nämä meidän Mieli Pohjanmaan materiaalit ja projektien tuotokset käytössä, mutta siellä on paljon muutakin, josta he ammentaa tietoa, eli esimerkiksi kuraattorit, koulukoutsit, koulukaveritoiminta, kiusaamisen vastainen työ
ja niin edespäin. Vuosiluokille 7-9 on laadittu suunnitelmia siitä, että miten nuorten hyvinvointia edistetään. Ja Vaasa Övningsskola haluaa hyödyntää nuorten kompassin materiaalia, mutta he ovat havainneet, että se ei sellaisenaan sovi heille, eli sillä tavalla, että nuorten kompassia toteutettaisiin 5 viikkoa putkeen 1 oppitunti viikossa. Ja he ovatkin muokanneet nuorten kompassin sisältöä siten, että se sopii paremmin heidän yläkoululaisten opetussuunnitelmaan. Tässä on listattuna, että minkälaisia teemoja heillä siellä eri vuosiluokilla on. En lähde niitä nyt luettelemaan, mutta sieltä löydetään näitä nuorten kompassista tuttuja elementtejä. Eli he eri vuosiluokille jakavat niitä nuorten kompassin tehtäviä. Mutta haluan painottaa, että tässä on myös heillä mukana muita kuin meidän nuorten kompassista otettuja tehtäviä. Eli tässä on niitä eri lähteistä koottuja hyvinvointia edistäviä keinoja. Vaasa Övningsskolanissa on tulossa vielä ensi vuoden puolella lisää koulun ammattilaisille koulutusta HOTista, ja täältä meidän Pohjanmaan Mieli ry:ltä tullaan sinne henkilökuntaa kouluttamaan. Ja tämän jälkeen koulun ryhmänohjaajat sitten työstävät näihin eri teemoihin liittyviä tuntisuunnitelmia, joita voidaan sitten hyödyntää näissä luokkatilanteissa. Ja pyritään luomaan erilaisia kokonaisuuksia. Voidaan esimerkiksi toteuttaa joitain tehtäviä jo ennen oppituntien alkua tai niiden aikana, esimerkiksi alussa tai lopussa. Siellä voi olla erilaisia keskustelutehtäviä tai niitä voidaan tehdä yhdessä luokan kanssa tai sitten pienryhmissä. Eri oppiaineet pyritään integroimaan näihin harjoituksiin mukaan, ja siitä Vaasa Övningsskola nyt onkin tekemässä paljon työtä sen eteen, että millä tavalla opettajat saadaan mukaan ja näitä hyvinvointitaitoja voidaan harjoitella eri oppiaineissa. Ja tässä on yksi esimerkki siitä, että miten nyt syysloman jälkeen Övningsskolanissa on lähdetty miettimään, että mitä se käytännön tasolla voi tarkoittaa, miten niitä hyvinvointitaitoja harjoitellaan. Esimerkiksi oppitunnin aluksi voidaan reflektoida ajatuksia ja tunteita. Voidaan tunnin lopuksi käydä läpi, millaisia ajatuksia ja tunteita oppilailla on herännyt. Voidaan suorittaa erilaista itsepohdintaa. Esimerkiksi tämä tehtävä, tämä laita haastavat ajatukset lehden päälle, joka hiljalleen lipuu ohitse, niin se on ihan suoraan sieltä nuorten kompassista otettu. Yksi hyvä keino on myös se, että jos esimerkiksi luokassa havaitaan, että aluksi on levotonta, niin hyvin voidaan tehdä tämmöinen hengitysharjoitus tai läsnäoloharjoitus tunnin alkuun. Ja näitäkin löytyy paljon sieltä nuorten kompassin verkkokurssista. Hyvä. Mutta kiitos vielä Vaasa Övningsskolanille, että sain esitellä tämän heidän sovellusmallinsa. Kiitos. Iso kiitos Maijulle, joka on täällä paikallisesti luotsannut tätä meidän Hyvä arki-hanketta. Ja tähän oikeastaan loppuminuutteihin niin haluan kiittää kaikkia teitä, jotka olette siellä linjoilla ollut. Ja tämähän tosiaan tulee tallenteena meidän nettisivuille, niin tosi kiva, jos vaikka jaatte tätä tietoa, mitä olette tänään saanut kuunnella. Se, minkä terveisen haluan myös lähettää, on, että me voidaan tukea kouluja käyttöönotossa. Eli meillä on täällä Mieli-Pohjanmaan mielenterveydessä, että vaikka et olisi täältä Vaasasta tai Pohjanmaalta, mutta ehkä nämä mallit kiinnostaa teitä siellä koululla jossain päin muualla Suomea, niin voi olla yhteydessä tänne meille. Meillä on tämmöinen yksikkö kuin lapset, nuoret ja perheet, ja he voivat sitten etänä antaa niin sanotusti käyttöönoton tukea. Ja tavoitteena meillä onkin, että nämä hyväksi havaitut mallit saisivat mahdollisimman laajaa levitystä ympäri Suomen, jotta lapset ja nuoremme voisivat voida mahdollisimman hyvin. Mutta ehkä näihin sanoihin haluan kiittää teitä, jotka olette olleet nyt livenä mukana, ja sitten tallenteen kautta voitte muut seurata. Mutta kiitos ja oikein hyvää loppusyksyn jatkoa kaikille.